Joku saattaa tietysti ihmetellä, että miksi Risto-Matti Hakola istuu täällä TV-studiossa, kun tänään olisi hiihtokisakin tarjolla, niin kerropa nyt itse. No mä oon vähän vähemmän tässä muutaman vuoden hiihtänyt vapaata, niin katsotaan katsomon puolelta, että pikkuhiljaa alkanut sitäkin hiihtää, niin, mutta se ei nyt ei ihan vielä liiku silleen, että noissa karkeloissa tekisi mitään. No minkälainen suunnitelma sulla ylipäätään on tästä eteenpäin ja tähän kauteen? No mennään päivä kerrallaan, se viikonloppu kerrallaan, että varmaan Trondheimiin seuraavan kerran. Et eikö se arvokisat ole ensi vuonna? Käydään katsomassa, minkä monen... Ei ole ensi vuonna, vaan vuonna 25. Ensi kaudella, sori. No niin, no mutta miesten kisa kello 13.30. Tuleeks nyt siitä sitten sitä odotettua miekkailua? No ihan varmasti siellä tulee olemaan ahtaampaa, mitä naisten kisassa. Naisten kisassakin kaksi ensimmäistä kierrosta oli ihan semmoista ryhmähiihtoa, sumpussa hiihtoa, niin miesten kisassa voi olla 8 kierrosta sitä samaa. Ehkä se nyt kumminkin joku vitonen ennen maalia, niin ruvetaan rynnistelemään ja sillä kaikki haluaa pitää semmoista hiljaista vauhtia. On siellä niitä vauhdinpitäjiäkin olemassa. Keitä on vauhdinpitäjiä, jotka on semmoisia, jotka pystyis pitämään niin kovaa vauhtia jo matkalla, että pääsee irti? No Krygerröötte ainakin on semmoisia kavereita, jotka mielellään sitä vauhtia pitää. Uskoisin, että he jossakin vaiheessa siellä näyttäytyy keulilla vauhdinpidossa. Mitäs Risto-Matti osaat sanoa suomalaismiesten vapaan hiihtokunnosta? Sä oot kuitenkin heidän kanssaan tässä jonkin verran harjoitellut, niin miltäpä on näyttänyt? No puolitoista viikkoa sitten, kun Hyvärisen Perttu teki vapaan tehon, niin se kyllä vakuutti tuossa samalla radalla, että jos perään vähänkään hiihtää samalla lailla kuin puolitoista viikkoa sitten, niin ei se tuosta Anskain niin kuin kärkiryhmästä tipu. Kyllä miehissä tulee olemaan varmaan aikamoinen miekkailu, että 30 äijää on ainakin tuossa loppukirissä mukana. Toi on siis, vaikka toi on kova latu, niin jollain tavalla siinä on niin selvä palautuspätkä. Niin se on, en mä sitä nimeä niin kuin kovimmaksi laduksi, että vaikka siinä on tosi paljon niin kuin nousua. Ei, se on semmoinen halfpipe, siinä lasketaan. Mutta palautuspätkät on niin kuin, selvät, pitkät laskut. Ei miehissä ei eroja kyllä saada. No hei, kun sä sanoit, että ainakin 30 tukkoa tulee olemaan loppukirissa mukana, niin nyt kun Johannes Kleebu on ollut kuin varjo itsestään tänä viikonloppuna, niin ketkä on niitä kovimpia kirimiehiä? Joo, kyllä se Kleebu varmaan aika vahva on. Että mä en osaa sanoa, että katsoo nyt norjalaisia. Ei tarvitse kun sanoa norjalaiset, niin varmaan aika kovia tulee olemaan. Ja katsotaan sitten, miten ruotsalaiset. En mä nyt osaa arvailla, että kun 30 miestä tulee, niin voi ihan tapahtua mitä vaan. No hei, vielä, minkälainen tekijä Iivo Niskanen on tämän päivän kisa? No sitä on kyllä vaikea arvailla. Ei ole vielä vaparin kisoja tälle talvelle hiihdetty. Ja tämä keli ja sitten kumminkin tämmöiset jyrkemmät nousut, niin eihän Iivo tässä parhaimmillaan ole. Et on kyllä hankala sanoa, miten Iivolla kulkee. En laskisi ennakkosuosikkeihin. Miten se Risto-Matti, sä annoit vanha ampumahiihtäjä? Milloin oot viimeksi käynyt penkalla? No kyllä mä yritän joka vuosi ainakin vähän käydä ampumassa. Että... Vieläkö osuu? Joo, mä siis silleen on suunnitellut, että kun mä lopetan hiihtouran, niin mä aloitan ampumahiihto veteraanisarjoissa. Että se on semmonen niin kuin mun unelma ja harrastus. Mä pelaan pesäpalloa ja ampumahiihtoa talvella. Ootko ihan varma, että tarvii mennä edes veteraanisarjaa? No eikö? Onko ne 3-5 vai mikä pääsee? Viimeistään silloin, jopa 30-kin voi päästä. Niin, mutta 3-5. Hei, sitä odotellessa. Kiitos tästä. Nyt